No niin, arvon follaajat. Tervetuloa Kylillä tavataan -ohjelma-osion pariin. Jasperin matkassa kylillä tavataan. Eli nyt ollaan tultu sateiseen Forssaan. Jasperin matkassa sateiseen Forssaan. Tervetuloa sateiseen Forssaan. Tervetuloa tänne sateiseen Forssaan ja Tervetuloa marraskuiseen Forssaan. hotellille päästy, huone tietty, mitäs muutakaan kuin number onea täynnä. Niin kokeillaan tommonen huone-esittely tähän samaan syssyyn. Eli Jannen halpamatkat. Mistäs mä saan tuon kortti sinne? Noin, tulee valot. Yes. No niin, tällainen. Katsotaas, mitä tässä syönyt. No, siellä on double bed, 1.5. Ilmastointi, wow. Hieno kuva, tallelokero, telkut, kaikki hyvät. Ja vessa ja pääsee sitten kylpyammeeseen sitten kun tarvitsee. Tulee sinne valmisteet. Ei. Noniin. Tällaista sai nyt tällä rahalla. Ja 2 katon vessaa. Jes. Voi kustaa ja paskoa samaan aikaan. Noniin, toi unohdetaan. Moi. Kohta pitäisi lähteä katsoa Forssa vastaan jalkapallo-ottelua. Keli ei ole hirveän hyvä, mutta kai se on sinne pakko lähteä silti katsoa, kun Pohjanpalo ehkä tekee maali. Kaupasta haettu heti kisaeväät. Mulla on tässä nyt 2,5 tuntia aikaa. Kerkeä sinne matsiin, ei ole lippui vielä. Lähden kohta, tai näillä näppäimin sitä seuraamaan, että mistä ne liput saa hankittua ja löytyisikö sieltä jotain pelipaitaa, ostoksia tai muuta. Mutta palataan. Mä jatkan tätä video väsäilyy vähän väliin. Niin katsotaan mitä kylillä tavataan ja jos kirppiksiäkin löytyy, niin kirpparilla tavataan. Ja sitten vaikka mitä tänään tehtäisiin, voitaisiin ottaa siihen samaan kylkeen. Ei niitä muuta kuin moi! No niin, täällä Komolla. Vähän tuulinen sää, onneksi nyt ei sada täällä. Tossa näkyy Komon futistadikan kulmaa. Tää on tämmönen aeroklappi. Noilla pintaliitokoneilla, mitä ne on, vesilentokoneilla tai näillä. Se lähtee tässä. Hieno toi stadikka, Mussolini-aikainen on rakennus. Se on tehty 4 eri katsomo-osasta. Siinä se stadikka on. Tänään täällä on AC Rooma tulossa vierailulla. Itse en kyllä kerkeä, kun 6 alkaa peli ja 15:06 lähtee bussi takaisin. Ja tässä samaa stadikkaa toiselta puolelta, kuten näkyy, niin on vähän erinäköistä katsomorakennetta. Tää on kyllä semmonen pilkku. Sitten ihan tästä tämmönen, että kahvihintahan kiinnostaa kaikki. Tuli haettu kaupasta kahvimatkaa. Tämmönen Starbucksin caramel macchiato. Ja hinta oli 2,49. Eli 2,49 €. Ja makuhan on karamellinen macchiato. Siellä italialainen kirpputori. Sitten tää Komohan on tunnettu siitä, että täällä on tehty tosi paljon kaikkia elokuvia. Kuten toi pankki on niin privaatti, että se ei ole auki kellekään.
Ja sitten täältä löytyy tällaisia itsepalveluapteekkeja. Löytyy kaikenmoista ensihoitoa. Ja tietenkin asia, mikä kaikkia kiinnostaa, niin on oluen hinta. Tämä Pirran Moretti 066 pullo 5 €. Käy. Ja tietysti varmaan moni mietityttää kahvin hintaa, niin latte macchiato vain 2 €. Tiramisu. Kiva, kun tänne Forssaan ei vielä tullut vesijohtovettä, niin nämä toimii nämä käsienpesyjutut sillä tavalla, että tuolla tommonen, että puolet jalalla ja vola. Vettä tulee. Magic. Ja homma toimii. No niin, ja Ruffolla, ja täällä hotellihuoneessa eilisten sateitten jälkeen niin kuivatustalkoot käynnissä. Et siellä kengät on vielä ihan märät. Paita märkä, takki märkä. Vaihdetaan tosta vähän tonne. Ja laitetaan kuivaamista. Ja nyt otettiin Starbucksin cafe latte testi. Ihan sitä tuli. Miten sitä kuvataan? Sitten ei varmaan kiinnostaa paljon tällainen lysti kustantaa. Eli bussiliput menopaluu Pomolle 22,50. Sitten hotelli 54. Yhden huone. Aamiaisella ei ollut seisoa pöytä, vaan oli tarjoutu aamiainen. Mitä otat. Sitten rahat mitä menee. Lihaa Pior. Kokemus. Taas priceless. Niin tosiaan, jos tykkäsit tämän kaltaisista reissuvideoista, pistä toi tili seurantaa, jos tykkää jaa, kerro kaverille, ottakaa myös kermaa tällä haltuun. Kaikki on hyvin. Ei muuta kuin katsotaan tuleeko seuraavaa jaksoa.